Joo, siinä on nyt GoProni rintatelineessä kiinni, rintavyössä. Siitä se lähtee, pillu se soi, pillu se soipi jälleen. Minä haistan pillun minä haistan, se haisee nokkon, ha ha ha, 9 voltin paaristo, ha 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 ha. Joo, sain tuossa sen luisteluvideon nyt linjalle ja siellä osaaja kyseli, että tiedän niistä viihdyttävimpiä niistä luisteluvideoista, että sillä pitäisi ottaa tähän, niin mutta se on niin, että lenkkivideot on lenkkivideoita ja urheiluvideot on urheiluvideoita, että siellä urheilla ja nää, että ei siellä jää mitään tarinoma ja läsyttämään pasko, että no, urheiluvideot on urheiluvideoita ja urheiluvideot erotetaan vlogeista, että vlogivideot on erikseen ja sitten on nuo urheilutapahtumat erikseen ja ne kattoo niitä, ketkä kattoo ja ketään ne ei kiinnosta, niin ne ei kato näin. Yksinkertaista se on vieläkin, että nytkö ne 30 kilometrin lenkit katois, kun piti ruveta kuvaamaan? Painaako kamera vai mikä on? Laitan kukkahaton syvempään päähän ja alan mietiskele. Ai. Ui. Ai, kun katkeruus vähän nyt tullut tuosta viestistä läpi. Että kyllä sieltä on tulossa kuule niin 30 kilometriä sieltä on kuule tulossa vaikka minkälaista luistelua, että voi, kyllä siellä on joku porukka katkerana vielä. Kun alkoholisti kun ruppee urheilemaan, niin kyllä se suottaa vähän katkeroittaa vähän se, että vähän nasahtuu siellä niin vihailla niin omaan nilikkaan tämä homma. Ei vittu. Se on kun hullulle laitetaan luistimet ja laakka, niin siinä ei ole rajoja kuule ennen. Siellä ulkona se on hyvä tämä GoPro. Hyvä laatuinen, mutta kyllä se sisällä vähän sisällä huononnoin se laatu väkisin niin. Siellä ei ole luonnonvallo. Ei. Mitähän tähän sanois? Kyllä tässä akku kestää kyllä valla hyvin. Joka sitä nyt suunnittelilla on ostamassa GoProt. Tuulen jumala elää tyvettään. Tuo pelottaa. Katsottavasti tuossa kirje. Tuommoinen piirustus on tullut ja sanottavasti tämä kirje sitten. Terve Pottu, täällä kirjoittelee 15-vuotias sitten nousiaisista. On seurannut sua noin 11 kuukautta. Eka video, jonka sulta katon, oli sähkötupakki video. Sehän on se ensimmäinen video. Sen videon jälkeen on aktiivisesti seurannut kanavaasi. Aina kun tulen koulusta kotiin, niin katson YouTubeen ja huomaan videosi. Et tiedäkään kuinka iloiseksi tulen videoittasi avulla, olet saanut minut jatkamaan elämääni. Kärsin masennuksesta, koska minua kiusataan. Kiusaamista olen kertonut rehtorille, se vain jatkuu eikä opettajat huomaa sitä. Mutta sinun videollasi saan pienen välkäisyksen intoa jatkaa elämääni. Kiitos vanhasta videostasi ja myös tulevistasi. PS, voisitko laittaa tarjoja minulle? Joo. Kyllä ehdottomasti tarroja tullut ja Aarelle laitetaan 10 tarroa heti kärkeen tulemaan. Nämä on ilikkeitä nämä kiusaushommat, että kyllähän näitä kiusoja ja tämmösiä porukoita, niin se pitäisi ottaa tukasta kiinni ja lyö pian muutaman kerran seinään, että varsin jos se ei lopu, että niitä on koetettu opettajien kautta tai muiden kautta lopettaa, niin ei lopu, niin en minä tämmöstä porukkata, niin kyllä se on arvostus nolla minun kohdalla, että terveisiä vaan tälle tytölle, että koetan vaan taistella, että ei niille semmoisille räkänokille kannata periksi antaa. Ja kyllä se siitä niin laitetaan tarrat tulemaan, ehdottomasti. Ja Erik Haalahan siltä tullut vahvistamaan Suomen joukkuetta.
Joo, mutta se on hyvä asia. En tiedä tullutko sitä muuta, mutta haala ainakin. Se on hyvä vahvistus. Saa nähdä, että mihinkä kenttä ne sitten laittaa haula. Eppelisi ehkä tätä kakkoskenttää. Jopa ykkösen. Kyllä se haula on kova pelimies. Pelimies, että Minnesotassa on pelannut hyvin. Hyvin ja näin. Ja huomenna kannattaa seurata sitä yle.fi-sivustoa. Sinne tullut se nettijuttu sinne yle.sivustoon. Yle.fi-sivusta ja sitten tullut. Ja se haastattelu tullut kanssa johon, niin en tiedä tarkalleen mihin, mutta huomenna varmaan linkittelen sitten video sun muuhun missä se on. Ja huomenna minä luistelen 30, jopa 140 lähteä koettamaan huomenna, ja se on tiukka veto se. Sen 30 kilometrin päälle jos vettä, niin se on tiukka, se on siitä ylöspäin on tiukkoa. Mutta niin se pitää lyödäkin roppa tiukille, että se kestävyys kasvaa siinä. Mitä pitemmästi pitkäkestoisen poveetta, niin kestävyys kasvaa. Ja ne, ketkä sillä kommentoivat, että haluaa viivolle lähteä, niin tervetuloa. Saa tulla mukaan lenkille, jos haluaa. Kuka lähtee saavoja ja luistimien kanssa, niin saa lähteä mukaan. Minä tiedän se, että vähintään 20 kilometrin kohdalla niin makkoa paskapersissä tulee ojassa. Paskapersissä makkoa ojassa 20 kilometrin jälkeen. Tässä sanotaan nyt, että tommonen perusläski, joka on muuta tehnyt kuin istunut sen tietokoneessa, niin ei kestä edes 10 kilometriä. Ei mitenkään. Paskapersissä makkoa ojassa siellä 10 kilometrin kohdalla ja kuten... Otetaan energiajuoma ja munkkipussi, niin jaksa tulla loppuun asti.